Onko sä joskus miettinyt, miten 3D-skannaus tapahtuu? Mennään kattoo. Tää on tosiaan niinku valkosta, mattavalkosta ja haihtuu jossain 2–4 tuntia. Riippuu hyvin paljon, että mikä on niinku ilman kosteus. Jos on kostea ilma, niin se haihtuu kyllä niinku huomattavasti nopeammin. Ja oliko se silleen, että sitä laitetaan nytten, kun se ei tunnista mustia ja alumiinisia osia? Juu. Eli tämmönen tumma, niin se luulee sitä varjoksi. Ja sitten kun on tommonen kiiltävä alumiini, niin se häipii niin paljon, että se niin kuin peilaa. Taas tekee tiedonsiirtoa tietokoneelle päin. No niin. Eli tässä nyt tää malli on siirretty tänne StarVisionin käsittelyohjelmaan, missä me voidaan vielä vähän siistiä täältä turhia asioita pois. Eli tässä oli nyt piirto-ohjelmassa toi skannattu. Eli me on nyt skannattu Elenan Pemarista toi moottoritila ja me pystytään siihen piirtämään sitten peitelevyt noihin ylimääräisille läpivientireille, että saadaan kaikki aukot tuliseinästä umpeen turvallisuuden takaamiseksi.